No tervehdys. Eipä olisi kerrassa uskonut edes, että se on suurleuka täällä taas kerran vauhdissa. Oluttestin merkeissä. Tankkeria. Tankker on ihan jees. On ollut hyviä, vähemmän hyviä, surkeitakin joskus ehkä muistaakseni. Mutta tällä kertaa kokeillaan tankkerin. Gluten morgen. Gluteenitonta hipaa. Onpas se. Vähän hikoilu. Tosi nätin näköisessä purkissa. Siellä on hanuria ja kaikkea tällaista. En tiedä. Mitä se sitten meinaa, mutta on se hieno purkki kyllä. Ihan tyypillistä tankkeria. Ja 5,5% alkoholia, IBU 52. En ole tällaistakaan koskaan aikaisemmin maistanut. Sehän pyrkii ulos sieltä aivan korahdelleen. Tää entelee taas sitä, että tää kyllä roiskuu pitkin. Ja poikin se valuu näköjään jo nyt sieltä. Ei ole kyllä ravisteltu tätä purkkia. Joo, tää on just tätä. Vaikka mitenkä varovasti kaataa, niin se on pelkkää kuohaa. Joko en osaa kaataa tai tankerin oluissa on nyt joku tämmönen ominaisuus sitten. Tuoksultaan se on ihan miellyttävää kyllä, mutta ei nyt enempää vissiin tähän lasiin oteta, niin päästään vielä maistamaan, ei tarvi odotella. No, mitäs tästä nyt sanois? Se on olutta, mikä on menyttä. Tää on aika miedonmakunen, aika kevyt. Tuoksulta se ei juuri oo, siis haisee ihan... No ehkä joku humalan vivahde, mutta ei oikein tuoksu miltään eikä haise miltään sen kummemmin. Tää sisältää ohra ja myöskin kauramallasta. Sekä vettä ja hiivaa ja humalaa. Siinähän ne olikin sitten tärkeimmät. Ihan tommonen lepposa maku. Siis tää on kaikin puolin tosi miedon makunen, mutta humalasta tulee semmonen mukava pieni tota... Kyllä tää on humalainen. On. Helppo juoda, ei liian humaloitu. Mukava. Mukava semmonen... Siis tää on erikoinen kokemus sinänsä, että tää ei maistu juuri miltään, paitsi ehkä humalalta sit jonkun verran poreilee kivasti hiilihappoa jon kunnolla. Mut sit kuitenkin jälkimaassa on sellainen ipa-oluen vivahde. Mut ei oo tosiaan mikään kovin hedelmäinen ja aika kuivaa vivahtava. Jälkimaku on aika pitkä, mutta tosi mieto ja ohenee ohenemistaan, kunnes loppuu tyystin. Parhaimmillaan juotuna tää on kuin se juo. Ei kai sinne muutakaan voi. Että tää on, ei tätä kannata alkaa lasissa säilymään tai missään muuallakaan. Tää on ihan tosi juotavan makusta. Ehkä olisi toivonut vähän selkeämpiä ja vahvempia makuja. Aromeita. Mutta tää on ainakin näin suht viileänä miellyttävä tämmönen, voisiko jopa sanoa janojuomatyyppinen ratkaisu. Mä en tiedä mitä etua tosta gluteenittomuudesta nyt sit saattais mulle olla. Joillekin toki on, mutta jos se jotenkin vaikuttaa makuun, niin siihen nyt joku asiantuntija saa sitten puuttua. Ite en osaa tehdä eroa sille, miten se nyt sitten lieneekään. Mutta siis oluena ihan hyvä, mukava, helppo. Sopivan humaloitu, vähän kirpsakkuutta, vähän kuivuutta, mutta ei mikään suosikki, kyllä minä toivoisin makuja enemmän. Tällaisen voi juoda jatkossakin kyllä, mutta ei ihan se mun juttu. Mutta kaiken puolin helppo juotava, niin se on 7,30. Kyllä. Näillä mennään ja kiitos, kun katselit tämän oluttestivideon ja nähdään taas joskus. Moi.